Kolmas kohtaaminen neljännesfinaaleissa takana Kärppien ja Ässien välillä. Kotivoittojen tiellä jatketaan. Ässien päävalmentaja Mikael Kotkaniemi, päällimmäiset mietteet tästä illasta. Tiukkaa vääntämistä. Ei kai siinä sen ihmeellisempää. Ja sitten semmoinen oikein kunnollinen alivoimatreeni tälle päivälle. Että saatiin kyllä enemmän kuin lääkäri määrää. Ja ei kai tässä muuta. Maanantaina jatketaan. Kärppävalmentaja Mikko Manner, onnittelut voitosta. Mietteet illasta. Joo, niin kuin Miku sanoi, niin pienet on marginaalit, että S-sat on niin hyvin puolustaa ja sumputtaa tätä keskialuetta ihan loistavasti ja sitten iskee vastaan, että on niin hyvä joukkue, että se on tehnyt meistä vähän hermostuneen ja meillä on kumminkin kova halu pärjätä ja ehkä semmoiset runkosarjan mukana tuomat ennakkosuosikin paineet niskassa, niin me ei tällä hetkellä pystytä pelaamaan ehkä parasta kärppäkiekkoa, mitä me tällä kaudella ollaan pelattu, mutta loppujen lopuksi niin sillä ei ole mitään merkitystä, vaan vain ja ainoastaan tulos merkitsee. Ja tällä kertaa oltiin niiden kuuluisien onnellisten tähtien alla ja tuurikin oli meidän puolella ja hieno voitto.